Minulla on muistissa, kun työ kerran teillä oli runo niiltä ajoilta syntynyt. Oliko se niin kuin Open Water runo? Muistatteko sen? Amerikka on suomalainen mennyt niin aikoin. Amerikan suomalainen oli kirjoittanut Open Water runo. Muistatteko sen? Se runo? Niin. Kyllä, en tiedä. Se toisinaan saattaa juohtua mieleen ja toisinaan ei. Ei, juohtuiskohan tuo nyt mieleen. Sitäkö sinun pitäisi saada tulla? Minä kuuntelisin mielelläni. Minä yhden kerran olen kuullut sen teille. Sinne kertoo ihan niitä vakavia asioita. Se runo. Niin. No se on semmoinen Oone, kun Oove ei ole runo. Ei, jos muistatte, viitittekö kertoa? Onnellista uutta vuotta. Uuden kulta suukku sillä. Hyvyn huululla asuttavaan. Uuden kulta kamareista. Ökkerien yösijoilta. Kohatuetin palatseista. Uuden vaivaisten vajoista. Uuden törleistä taloista. Onnellista uutta vuotta. Vai onkos meillä uusi vuosi ollut vielä onnellinen? Iki pitkinä päivinä, ajan rattaan raksuttaessa, vuoden vinhaa vieriessä. Onko ollut onnellinen vuosi tämä taikka toinen, tai tuleva tuntematon? Ovatko onnesta osan saaneet? Ruotu vaivaset vajavat, onko vanhat vapautettu? Ilta päivänsä iloksi raatannasta raskaasta. Onko sairaille samalla totisesti toimitettu onnen lääkkeet täydestykset, sydämen ropit ruhjotuille? Onko pakkasen panemat vilun vihat voiteltuna, kylmän kärsivät tuottuna, repaaleiset rienätelty? Heikkohelmot hellitelty, onko langenneet lapsoset, tuotu turvasiin tukiin, ilman ilkkumaa sanoja, onko käyty käskemässä, kellareista komeroista, uloisista ullakoista, sekä lokaluolikoista, kataloista kapakoista, punasilmät sininenät, pöhöposket, mustakulmat, yhteiskunnan tosikurjat, onnettomat orjien orjat. Onko heille osoitettu onnellinen uusi vuosi? Onko aaviisti annettu paikka pöydässä poille, rinnatuksi rikkaan kansa? Onko työtä toimiteltu yhteisonnen osoitteilla? Soinnukkaasti soviteltu, nuo risaiset riutuvat, äiti raukat rasitetut, keuhkotaatin kellastamat, joilla on rinnat riuenneet, ehtyneet elon nesteet, josta raatajat ravinnon ensimmäisen imasevat. Onko sodat suljettuna, elon turmat tuhottuna? Kalparaatat katsottuna, ristimeet paloiksi pantu, pyysyt petoille varattu, tykitty vaan tohtosiksi, kuulan onnen kulkusiksi, miekat vanteeksi väännetty, pikarit kirjatikuiksi. Silloin on vasta uusi vuosi, uusi aivan onnellinen. Kun on saatu kumotuksi nykyaika ahmat inneen, sekä valta istuminneen, vaan ei miekan mettelyllä, eikä murhalla mustalla, eikä veren virran alla, vaan ajan aatteen puhtailla aseilla. Silloin on vasta uusi vuosi, uusi aivan onnellinen. Loppu.